Tomi-Pekka Heikkilä, maailmanmestaruuskilpailujen pronssimitalisti. Miltä se kuulostaa, MM-pronssimitalisti? No ihan hyvältä kuulostaa, että on treenattu ja tehty töitä eteen. Ja nyt sitten vihdoin tulee ensimmäinen mitali. Ihan se hyvältä kuulostaa. Itse tuon maailmanmestaruuskilpailun pronssimitalin saa tässä keskiviikkona palkintojen jaossa käteesi, mutta miten paljon, kun tuossa viittasit työn tekemiseen, niin miten paljon töitä olet sen mitalin eteen tehnyt? No, kyllä tässä voi sanoa, että treenattu on kovasti ja käyty kisoja muun muassa ulkomailla ja tälleen silleen, että saisi sen tarvittavan kokemuksen, että pystyisi ampumaan niin kuin kovia tuloksia myös arvokisoissa ja sitä kautta sitä onnistuisi paljon paremmin. Tuossa ruutiaseiden Euroopan mestaruuskilpailussa heinäkuussa Kroatian Osijekissä, niin siellä taisi jäädä hyvinkin lähelle se ensimmäinen henkilökohtainen arvokilpailumitali. Siellä oli neljäs parhaimmillaan, niin millaisen nälän se jättää tekemisen tai jätti sen jälkeen? Totta kai se, että oli niin lähellä, että vaan yksi piste. Ja silleen, että haluaa aina vaan niin tehdä kovempaa tulosta ja yrittää kovemmin ja saada homman onnistuun, että totta kai se jättää nälkää, että se on kuitenkin ollut niin lähellä, että se kuitenkin vihdoin tuli ensimmäinen mitsku. Jos käydään tämän päivän kisa läpi, niin ensimmäinen 20 laukauksen puolikas siinä muistaakseni 182 pistettä ja sen jälkeen näytti siltä, että valmentajakin Ville Häyrinen vähän laskeskeli sut jo pois tuosta mitalitaistosta, niin oliko itsellä myös semmoinen olo, että ei tässä mitalia enää voi tulla? No se on ehkä tekee mieluummin psykologiselle puolelle semmoisen homman, että enää ei ole mahkuja mitallille. Sitten loppupeleissä, kun mä en itse tiennyt tuloksista mitään oikeastaan ensimmäisen puolikkaan jälkeen. Se voi olla rennompi vetää se seuraava puolikas, kun luulee, että on niinku ihan pohjalla. Vaikka loppupeleissä niinku olinkin ihan aika pohjalla, mutta tain kuitenkin toisen puolikkaan sujuun ihan kohtuu hyvin. Mikä siitä tekee siitä ensimmäistä puolikkaasta vaikeaa? Onko se, että kotikisat on ja vähän näyttämisen halua ja painetta? No en mä tiedä. Väillä se ensimmäinen puolikas sujuu paremmin ja väillä vähän huonommin. Tämä oli ensimmäinen startti näissä kisoissa, että se toi tietysti vähän ehkä lisäpainetta siihen. Mutta niin. Joskus se on vaan voi olla vaikeampi. Miten sitten toisen puolikkaan ammunta? Oliko se niin hyvä ammunta kuin Tomi-Pekalta tällä hetkellä irtoa? No se oli aika hyvä silleen parhaimmillaan, että ei sinne tullut kuin se kaksi huonoa laukausta sekaan. Että nopeatkin sujuu silleen niin kuin aika lailla treenatessa, että sellaista tietynlaisen rentouden sai siihen toimimaan. Että ei ollut niin kuin väkisin kiristämistä. Miten sitten jatkossa, miten varmistat sen, että normaali juoksulla on samanlainen rento toiminta huomenna tiistaina ja silloin pitäisi 16 laukausta osua? Tietysti valmistaudutaan kisaan niin hyvin kuin mahdollista ja lähdetään hyvällä fiiliksellä ja rennolla asenteella tekemään ampuun omaa kisaa tietenkin ja omaa tulosta. Et mä uskon, että näillä se lähtee ja saadaan huomenna kovaa tulosta. Kotona, miten tämä tasoittaa puntit tällä hetkellä? Pikkuveljellä Samilla on se yksi arvokilpailumitali ja nyt sinullekin. Keskiviikkona ihan konkreettisesti omassa kädessä arvokilpailumitali, niin mitäs kotona nokkimisjärjestys on tämän jälkeen? No aina voi vinoilla eri asioita tietenkin, mutta no, ammunnallisesti kummallakin on tällä hetkellä se yksi henkilökohtainen mitali, että ei se sen puoleen pääse tällä hetkellä lukittamaan. Selvä, kiitoksia, onnea huomiseen kilpailuun. Kiitos.